liittyen entinen puhdistus ja kristittyjen vainot Nigeriassa. Sen hallituksen toimesta sekä pyyntö muuta vaikuttaa Biafran itsenäisyysprosessiin Nigeriassa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Entinen puhdistus ja kristittyjen vainot Nigeriassa. Sen hallituksen toimesta sekä pyyntö muuta vaikuttaa Biafran itsenäisyysprosessiin Nigeriassa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Nigeria liittyen entinen puhdistus ja kristittyjen vainot Nigeriassa. Sen hallituksen toimesta sekä pyyntö muuta vaikuttaa Biafran itsenäisyysprosessiin Nigeriassa. Kyllä. Kiitos. Kiitos.